mitä sulle kuuluu. Kiitoksia, hyvää, juostaan pois, juostaan pois. Löytyisikö etusormi? Kokeillaan. Missä on etusormi? Missä on etusormi? Täällähän minä, täällähän minä. Mitä sulle kuuluu? Kiitoksia, hyvää, juostaan pois, juostaan pois. Entäs keskisormi? Se on vähän vaikeampi näyttää. Kokeillaan näin. Missä on keskisormi? Missä on keskisormi? Täällähän minä, täällähän minä. No mitä sulle kuuluu? Kiitoksia, hyvää, juostaan pois, juostaan pois. Nimetön. Se on vähän hankalampi. Niin, katsotaan sitä. No missä on nimetön? Missä on nimetön? Täällähän minä ja täällähän minä. No mitä sulle kuuluu? Kiitoksia, hyvää, juostaan pois, juostaan pois. Pikkurilli, se oli ihan se viimeisillä pieni sormi. Löytyykö se? Missä on pikkusormi, missä on pikkusormi? Täällähän minä, täällähän minä. Mitä sulle kuuluu? Kiitoksia, hyvää, juostaan pois, juostaan pois. Löytyykö koko käsi? Ihan kaikki sormi. Missä on koko käsi? Missä on koko käsi? No täällähän minä, täällähän minä. Mitä sulle kuuluu? Kiitoksia, hyvää, juostaan pois, juostaan pois.